going on a trip. Little Einstein. 28. Telefon, bevoitsitteko? Telefonen. Päästiin meidän huoneeseen. Täällä oli joku puolalainen ukkeli. Ukkeli sanoi meille, että juu, menkää vaan. Ja... Miten tää kääntyy? Ei tätä pysty kääntymään. Joo. Niin, puolalainen ukkeli oli meille silleen... Tai ei saatu selvää, että mitä se sanoi. Sitten se oli vaan, että joo, menkää sinne ja laittakaa se koodi siihen oveen. Ja sitten me mentiin. Ja se oli niin kuin joku olisi lähtenyt sieltä minuutti sitten. Siellä oli vaan pyyhkeitä lattialla ja näin. Et en nyt tiedä, tajusko se sitten, että että mitä me sanottiin sille, mutta joo, en tiedä, mitä tapahtui. Maailmanmatkaaja. Okei, nopea room tour. Tässä on suihkutilat. Siellä on mä. Jep. Sitten vähän naulakoita ja kaappia, mutta toistaiseksi olisi auki. Tossa on ovi. Täällä on peili, täällä on Jessica. Keittiö, tehtiin äsken vähän nuudelia. Koska miksi ei? Oli kova nälkä. Tässä on mun ja Jessican place to sleep. Täällä on ikkuna. That's where the magic happens. Ei siis ikkunassa vaan. Tässä on piikkejä. Mut joo. Täällä me elellään nyt sit muutama päivä. Siis me nukuttiin äsken joku 4-5 tuntia. Piti nukkua 45 minuutin päikkärit, mutta ei herätty. Nyt me lähdetään pizzalle. Joku Pizzatopia. Sellainen paikka. Ja stay hydrated. Pizzatopia, here we come. Pizzatopia. Sitä kuva vai video? Video. Happy pizza girl. Happy pizza. Got some pizza. And now we're going back to our apartment. Why am I talking rally English? I don't know, but here we go. Oi, herkkupizza. Näyttää hyvältä, tosin se ei oo ehkä enää lämmin. Koska ne unohti tehdä Jessican pizzan. Mutta näyttää hyvältä. Meillä on tällä hetkellä operaatio Hämähäkin
poistaminen kämpästä. Täällä on tällainen ihan vitun iso hämähäkki. Se ei näytä isolta tässä, mutta kun mä vähän zoomaan, niin it's a freaking giant. Yök. Ei, mä en pysty tähän. You can do it! Älä nyt puoltele sitä. Nukkuukohan se? Varmaan. Mietin nyt, kun Hyi vittu. sä herätät se. Se on ihan paniikissa siellä. Hyvä. Sitten. Nyt se on tipahtanut jo sinne. Hyvä. Just noin. Ja nyt ulos. Hyi vittu. Mitä se on? Hyvää huomenta. Meille tuli aamupalat ovelle. Mä tilasin jotain juutalaisleipää ja Jessicalla on croissanteja. Ja Jessica sai jotain hurjia työtarjouksia. Ja mä tein tästä tämmösen koktailin. Operation. Mitä? On tässäkin piiloon. Tuolla. That motherfucker. Tää on joku sen persettä. Ihan nyt on ollut. Mä en saa siitä tehdä. Mitä mun pitää tehdä nyt? Sun pitää laittaa se jotenkin. Hei! Hei, hyvä! Yes! Sormille. Okei. Mun pitää päästä se silleen. Nyt. Jumalauta. Operation. Is it a picture or is it a video? I'm gonna put my shoes on because we're about to go. Where are we going? To the old town of Krakow. Yeah. Yeah. Jalat osutaan. Tää ei ollut ihan ehkä mun ikäisille. No tää oli kivempi tää karusella. Täällä on tällainen sotilasesterata. Se on vähän liukas nyt tälleen sateen jäljiltä, mutta we can try. Oh. Otetaan se pois. Mä en. I'm the king of the world. Laitetaan mun puhelimen turvaan. Ihan oikein. Menin tänne. Take my head. Liukas. Hui. Hui. Voila. Olemme tässä maassa. Jalat maassa.
Täällä on nyt vähän tämmönen sateinen keli, mutta koitetaan kestää. Muutama rahe. Se olisi 20, eli mä haluaisin. Onko? Kato tuolla. Kyllä vähän tarkoittaa. 5 euroakin. Tuolla on toinenkin 5 euronen. Apua! Me jäädään kohta hevosta alla. Hienoja hevosia. Käytiin vähän shoppailemassa Berskassa ja vähän muuallakin, mutta Berskasta me ehkä ainoastaan ostettiin jotain. Mut nyt me yritetään mennä sinne Tauron areenalle, missä huomenna ja tänään on Billin keikka. Ja oltais menty ostamaan tänään merchia. Mutta nytten toi yksi... mikä toi on? Lippuautomaatti.
niin se ei toiminut. Niin me ei saada nyt lippuja ratikkaan, paitsi että sieltä ehkä ratikasta pystyisi ostamaan, mutta we don't know, joten Tästä vaan pystyy yhden. Miksi vitus tää on nyt joku 25? Kun sä oot. Siellä sä oot, kun mulla on kauheat zoomi päällä. Täytyy vähän janottaa merchia, mutta taidetaankin seistä tässä niinku ensi juhannukseen. Kyllä. Happy song with happy merch.